No niin, kyllä sytytyksen pitäisi onnistua yläpuolelta myöskin hellanuunissa, kun puut on kuivia ja sytykkeet kuivia. Ja siitä se kohta lähtee. Seurataan hetki. Päältä sytytyksessä etuna on se, että tulee paljon vähemmän nokea hormeihin ja päästöjä ulkoilmaan. Laitetaan uuniluukku kiinni vähäksi aikaa, niin se lähtee paremmin veto- ja palamisprosessi käyntiin. Heti kuuluu äänestä, että veto paranee. Katsotaanpas, miten se on lähtenyt kehittymään. Ääni kuulostaa jo hyvältä. Siellä puut vähän paukkuu. Nyt se on tuli jo levinnyt sinne alla olevaan klapiin. Enpä usko, että toista tikkua enää tarvitaan. Yhdellä tikulla siis tästä selvittiin. Iloisesti se alkaa palaa. Ei mitään epäilystä. No niin. Koe on suoritettu. Pannaan luukku kiinni.